Pörriäinen on pienempi versio muutama vuosi sitten poistetusta leppäkertusta. Se on yksi puiston pienimmistä laitteista. Tämä on ajoneuvoteemainen pienten lasten laite, joka kiertää rauhallisesti lyhyttä rataa, jossa on yksi pieni mäki. Nykyään se sijaitsee MotoGP:n ja autoracingin välissä. Tämä lastenlaite tekee melko hidasta liikettä, mutta nousee ylös ja laitteesta näkee hieman maisemia. Possujuna on Särkänniemen ikonisin laite ja siitä inspiroituneena on syntynyt myös puiston maskotti Pouta-possu. Possujuna sai kaudeksi 2023 oman asemarakennuksen ja laitteesta tuli osa uutta Kärsänniemi lastenaluetta. Tässä lasten karusellissa on teemana lentokoneet ja vaunujen lentokorkeutta voi itse säädellä. Laitteella on mielenkiintoinen sijainti aivan Näsijärven rannalla. Tässä huvipuistojen klassikossa ajetaan itse autoilla, mutta törmäily on turvallisuussyistä kiellettyä. Pidän tätä hieman tylsänä, vaikka interaktiivisuus tuo laitteeseen pienen lisämausteen. Tämä tunnelmallinen huvipuistojen ehdoton klassikko sijaitsee kaudeksi 2024 avatulla Ilon aukiolla kivassa ympäristössä. Laitteessa voi myös valita ratsastaako hevosella vai meneekö istumaan vaunuun. Tässä lasten karusellissa pääsee pyörittämään kahvikupin muotoista gondolia niin nopeasti kuin vaan pystyy, samalla kun koko karuselli pyörii rauhallisesti taustalla. Myös järvikaruselli on hyvin tunnelmallinen klassikko. Se siirrettiin kaudeksi 2018 mäen päälle Näsijärven rannalle, jolloin se tarjoaa rauhallisen pyörityksen lisäksi upean järvimaiseman. Karuselli on harvinaisen kookas sekä se nousee ajon aikana ilmaan ja kallistelee hieman. Tässä lastenlaitteessa jännittävänä elementtinä on, että se menee osittain Näsijärven päälle. Hauskalla tavalla pyörivä ja keinuva laite sopii myös laivateeman ansiosta hyvin tälle paikalle. Kaudeksi 2023 lisätty teemoitus myös paransi valtavasti laitteen ulkonäköä. Myös tämä karuselli on interaktiivinen, sillä penkit saa nousemaan ilmaan polkimia polkemalla. Tämä laite on suhteellisen rauhallinen ja se on perhelaitteena mielestäni loistava. Tämä klassikko on ollut Särkänniemessä jo vuodesta 1981 nimellä Kantti kertaa Kantti. Kaudeksi 2023 se uudistettiin osaksi samana vuonna avattua Kärsänniemeä, jolloin laite sai uuden melko runsaan teemoituksen sekä nimi vaihtui postiseikkailuksi. Viikinkilaivan keinuminen aiheuttaa monelle helposti huonon olon, mutta itse nautin kyydistä. Suurta keinuvaa liikettä tekevän laitteen kyyti on sitä jännittävämpi, mitä lähempänä laivan päätyä istuu. Kyyti on ihan hauskaa, mutta yksitoikkoista. Vauhtimato on puiston ainoa pieni lastenvuoristorata ja se kerää usein melko paljon jonoja. Juna kiertää lyhyen radan useaan kertaan ajon aikana. Tämä lasten suosikki on melko yllättäen Suomen toisiksi vanhin vuoristorata Linnanmäen vuoristoradan jälkeen. Majakka on selkeästi yksi lasten suosikkilaitteesta, sillä se kerää pitkät jonot. Majakkateema sopii laitteelle hyvin, koska se sijaitsee Näsijärven rannassa. Pomput ovat yllättävän hauskoja ja laitteesta on samalla hyvät maisemat Näsijärvelle. Tosin maisemat näkee vain yhteen suuntaan, sillä penkit eivät pyöri. Tämä laite on pieni karuselli, jossa on erikoisuutena pomppivat vaunut. Vaunujen pomppiminen on yllättävän voimakasta. Laite sijaitsee myös aivan rannassa ja osittain Näsijärven yläpuolella. High Voltage tarjoaa hyvin arvaamattoman kyydin, sillä penkit pyörivät vapaasti. Jos penkki on tasapainossa, laite saattaa helposti roikottaa asiakkaita pienen hetken pää alaspäin jopa useaan kertaan. Hauskuus laitteessa johtuu sen kaoottisuudesta ja pyörimisestä eri suuntiin. Kyyti saattaa olla myös yllättävän rajua sekä epämukavaa riippuen penkkien tasapainosta. Keinukaruselli on todella värikäs sekä koristeltu käsimaalatuilla maalauksilla. Erikoisuutena siinä on tuplapenkit, mitkä mahdollistaa 100-senttisten lasten pääsyn laitteeseen. Muuten pituusraja on 120 senttiä. Pyöriminen on samalla ihan nopeaa sekä mukavaa ja penkkien avonaisuuden ansiosta laitteessa kokee lentämisen tunteen. Tämä siirrettiin kaudeksi 2024 pois rannasta uuden kaupan tieltä hieman keskemmälle puistoa. Kesän 2025 uutuuslaite Drifti tarjoaa mukavan ajakokemuksen, johon voi itse vaikuttaa. Vaunut pyörivät rauhallisesti laitteen keskellä, mutta vivusta vääntämällä saa vaunu hetkellisen sivuluisuun, jolloin vauhti kiihtyy äkkinäisesti. Drifti oli hauskempi kuin osasin odottaa ja se täydentää hyvin Särkänniemen valikoimaa. Se on mielestäni lähes täydellinen perhelaitteena, koska ajon hurjuuteen voi itse vaikuttaa. Tämä legendaarinen laite avattiin jo itse asiassa ennen koko Särkänniemeä, sillä se toimi puiston avaamista edeltäneen kauden Linnanmäellä vuokralaitteena. Troikka on hyvä perhelaite, johon harvoin tarvitsee jonottaa kauaa. Se on myös yllättävän omanlaisensa ajokokemus verrattuna Suomen muihin laitteisiin, ja kokemus poikkeaa melko paljonkin esimerkiksi Linnanmäen mustekalasta, johon tätä usein verrataan.
Koskiseikkailu tarjoaa melko pitkän ja tunnelmallisen lautta-ajelun. Toisaalta matkalla on myös aaltoja ja muita kohtia, joissa vettä roiskuu. Matkan varrella on myös iso vesiputous sekä tunneli. Laite onnistuu hyvin siinä, mihin se on tarkoitettu, ja se sopii hyvin perheillä. Mielestäni tähän sopisi hyvin jonkinlainen teemoitus tai koristelu, mitä radan varrella ei juurikaan ole. Esimerkiksi Linnanmäen Hurjakuru on hyvin samankaltainen, mutta koristeltu paljon paremmin. Joka tapauksessa koskiseikkailu on todella mukava ja hieman viilentävä laite kuumana kesäpäivänä. Tyrsky on suuresta koostaan huolimatta yllättävän rauhallinen. Vauhtia riittää kyllä jopa 70 kilometriä tunnissa, mutta laite tekee hyvin laajaa liikettä. Se sijaitsee upealla sijainnilla aivan niemen kärjessä. Kyytiin mahtuu jopa 40 asiakasta kerrallaan, minkä ansiosta jono kulkee nopeasti. Laitteessa on melko kummalliset penkit. MotoG:n ehdottomasti paras osuus on alun voimakas kiihdytys. Liikennevalot korostaa jännitystä, mutta kiihdytyksen jälkeinen kyyti on aika rauhallista. Istuma-asento jäljittelee moottoripyörän ajoasentoa, mikä on mielenkiintoinen ominaisuus ja toimii tässä laitteessa ihan ok, mutta penkit saattavat olla myös hieman epämukavat. Tukkijoki on Tampereen kaupungin itse valmistama puiston ehdoton klassikkolaite. Alun kyyti on rauhallista ja tunnelmallista kiertelyä puiden ja kasvien seassa tornadon alapuolella. Matkalla on muutama pudotus sekä vesiputous, joissa roiskuu vettä erityisesti edessä istuvan päälle. Lopun pudotus on jännittävä ja hauska, sekä tukin syöksyessä alla olevaan veteen roiskuu vettä taatusti kaikkien kyytiläisten päälle. Tukkijoki kerää puiston pisimmät jonot kuumina kesäpäivinä. Boomin kyyti on hyvin pehmeä eikä kauhean äkkinäisiä liikkeitä ole. Esimerkiksi laitteen laukaisu ei ole yhtä napakka kuin Linnanmäen raketissa. Boom antaa kuitenkin mukavan kyydin. Ajon paras kohta on, kun penkit saavuttavat vauhdilla tornin huipun ja vaihtavat äkisti suuntaa alaspäin, jolloin penkistä pompahtaa turvakaaren varaan. Laitteen kyyti on monipuolinen sisältäen myös suhteellisen rauhallisen vapaapudotuksen. Lisäksi maisemat Näsijärvelle, Tampereen keskustaan ja Särkänniemeen ovat upeat. X on mielestäni puiston hurjin laite, sillä se pyöräyttää asiakkaat noin 7 kertaa ympäri. Hurjuus tiivistyy viimeisellä pyörähdyksellä, jolloin asiakkaat roikkuvat laitteen korkeimmassa kohdassa 30 metrissä pää alaspäin usean sekunnin ajan. Pidän tätä roikkumista melko epämukavana, mutta alun nopeammat pyörähdykset ympäri ovat todella mukavia. Ajon alku ja loppu ovat rauhalliset, mutta laitteen pyöriessä täyttä vauhtia ylhäällä tuntuu kuin leijuisi ilmassa, ja laitteen käydessä alhaalla penkkiin painautuu todella voimakkaasti. Tämän kauden uutuus on perhevuoristorata Connect, jonka rata kulkee ympäri niemen kärkeä. Tämä on mielestäni todella onnistunut hankinta, sillä Särkänniemestä puuttui tällainen aika perusvuoristorata, jossa on kuitenkin hyvää vauhtia sekä korkeutta, mutta joka ei mene ylösalaisin. Upeiden maisemien lisäksi laitteelle on tehty hieno teemoitus, sekä jonotus kulkee sisätiloissa upeasti koristelun historia ja matkustusteemaisen reitin läpi. Tämä todellakin sopii hyvin suurelle kohderyhmälle, esimerkiksi myös sen takia, että kyytiin pääsee aikuisen kanssa vain 100-senttiset asiakkaat ja pituusraja yksin on 120 senttiä. Tämä tulee epäilemättä keräämään melko pitkät jonot kesällä. Suosittelen ehdottomasti kokeilemaan. Hypä tarjoaa erittäin voimakkaan, mutta lyhyehkön ajon. Laite on tavallaan melko monipuolinen. Ajo sisältää esimerkiksi laukaisuja sekä etuperin että pakittain, päälaspäin roikottamista ja pystysuoran pudotuksen. Lisäksi ehkä intensiivisin osuus on 3. ja voimakkaamman laukaisun jälkeinen räjähtävän äkkinäinen nousu radan huipulle. Laitteen alle minuutin ajon on saatu siis mahdutettua paljon, ja tämä on mielestäni yksi Suomen hurjimmista laitteista. Tornado on suunniteltu mukailemaan Särkänniemen maastoa, eikä samanlaista laitetta löydy mistään muualta. Vaunut kulkee kiskaa alapuolella, minkä ansiosta jalat roikkuu vapaana ilmassa. Kyyti on yllättävän pehmeää, mutta toisaalta vaunut myös tärisevät paikoin melko paljon. Tornado menee pää alaspäin 5 ja ajo on intensiivistä heti ensimmäisestä pudotuksesta loppuun saakka. Laitteen mielenkiintoinen asettelu parantaa kokemusta. Jonotus ja asema sijaitsevat maan alla sekä yksi radan kiepeistä lävistää asemahallin. Parhaat osat ajosta ovat ensimmäinen pudotus sekä aseman lävitse kulkeva pyörähdys. Hidas nousu ennen pudotusta lisää jännitystä. Laitteessa on todella hyvät ja mukavat penkit sekä turvakaaret. Ehdottomasti parhaan ja intensiivisimmän kyydin saa aivan takapenkillä, mutta myös etupenkki on hauska paremman näkyvyyden vuoksi.